Kyllä minusta on luonnotonta, että lapsi ei nykyään pelkää mitään. Joo. Mutta esimerkiksi meidän V. Ihana hetki. Meidän V-avaruudesta. Sinun V. Mitä Neumann on ikinä tehnyt? Kuule, hän teki minusta tämän naisen. Hei nyt please, te kaksi, jos saisi pyyntää. Levoton tuhkimo. Kyllä, se olen minä. Joka saatana levoton. Siihen aikaan. Nykyään seesteisempi. Mitä jos edelliset sukupolvet olisivat samalla tavalla antaneet... Oi, sijampeis. Sieltä varmaan joku esi-isä soittaa nyt ja kertoo oman näkemyksensä. Just kun mä osasin mun repliikki. Mutta jos me emme kohta olla repäisemään, niin emme pääse Arkadian mäelle päinkään. Niin, tässä on semmoinen politiikan ei partamonni, niin harmaa. Portaata ei ole, että politiikan partamonni. Ei pidä semmoista lupausta, mikä on huono, kun että se pitää sellaisen lupauksen. Loppujen lopuksi tässä kuitenkin äänestäjä ajatella. Että jos se pitää niin sellaisen huonon lupauksen, niin sehän olisi vaan huono kaikille. Kun se on just se räväkkyyden määritelmä, että heitetään verkot sinne mielin mustiin pohjavesiin ja sieltä katellaan, että löytyykö räväkkyyttä vai ei. Mitä sinusta ei kuule löynyt? Mikä täällä mun sisällä elää?